No, hey. Now, how the fuck are you tässä studiossa? Muutama viikko ajan jälkeen sivusta levyä, nyt me annettiin kertoa teille kanssa. Silmä päivien kunnias tarinaa meidän uutta levyltä. Tämä on kerrassaan semmoinen aivan romanttinen tarina tästä rakkaasta venäjän naapurikunnasta lähtien. Reino tossi. Tuossa ihan vasta itkä tunna, kyselin tahtoskohan munna vähän munna. Munna sanoo heti, että mikä ettei. Munna alko yrittelee mulle sinkälle kuulia, tupatti korvaa vähän. Minä puistin mun päällä, mikä ettei. Kuirautin tunno, suoraan perakku, nunna alako huutelemaan heti herro appu. Minä huusin mun päällä, että no, minähän on Pekka ja on se tuonne leppävirallinen nuohijais.